Pelituomarina on Arne Hörst. Korjataan Anssi Hörst. Syöttäjä Hannu Honkanen, mutta maalintekijä ei nähnyt tuosta selän takaovenasta, kun ei ole numeroa. Ei vapaa-liikunta tapahtuu. Niin, se on vapaa-liikunta. Alue oikeaan paikkaan. Kierrätetään alakahta hienosti tulemaan. Pallo paikalla pitää olla, kun lyödään.
lyönti. Joo, syö oli väärä paikka. Ajassa 4.58. Maalintekijä kerran varkaapäin ja syöttäjä oli mukaan. Löydetään se maalintekijä Heikki Honkanen.
Vapaa-lyönti. Riikiinille vapaa-lyönti. Pallo nousee Söderman. Seuraava vapaa-lyönti Riikiinille. Vapaa-lyönti Parikkalalle. Uusi vapaa-lyönti. Seuraava vapaa-lyönti Parikkalalle. Riikin vapaa-lyönti.